Tampereella toimii kaksi biotekniikan alan koulutusohjelmaa. Vuonna 2001 Tampereen yliopistossa aloitti bioteknologian koulutusohjelma. 4 vuotta myöhemmin Tampereen teknillisessä yliopistossa käynnistyi biotekniikan koulutusohjelma. Teknillisellä yliopistolla keskitytään biotekniseen insinööriosaamiseen. Tampereen yliopiston bioteknologian opetus taas painottuu lääketieteelliseen ja solubiologiseen teknologiaan. Painotuseroista huolimatta koulutusohjelmat ovat tehneet alusta alkaen opetusyhteistyötä. Opiskelijat ovat voineet myös siirtyä yliopistosta toiseen suorittamaan kursseja ja tekemään lopputyötään. Tulevaisuudessa koulutusohjelmien yhteistyötä halutaan entisestään tiivistää. Koulutusohjelmista valmistuu sekä filosofian maisterin että diplomi-insinöörin osaajia, ja meillä tulee olemaan valinnan mahdollisuutta hyvin paljon, eli niitä pääaineita on vähintään 4, ja niissä on sitten niitä suuntautumisvaihtoehtoja, eli sieltä varmasti opiskelijat löytävät sitten niitä omia kokonaisuuksiansa, ja sitten toisaalta näihin tutkintoihin tulee tarjolle tämmöisiä sivuainepaketteja, mikä on aika tuttu käsite täältä tekniikan puolelta, mutta että se laajentaa sitten opiskelijoiden mahdollisuutta vielä saada erilaisia tutkintoja, että löytyy varmasti sitten omat kiinnostuksen kohteet ja myös toisaalta sitten ne uudet, vaikka tulevat markkinat, mitä on sitten työpaikkojen puolella. Tämä luonnontiede on täällä keskellä ja toisessa päässä voidaan ajatella tekniikka, toisella päässä ja toisessa päässä biolääketiede. Eli opiskelijalla on hyvin laaja mahdollisuus suunnata opintojaan sitten, kun tietää, mitä haluaa. Tämä on aika poikkeuksellista, tällaista ei Suomesta löydy mistään. Eli opiskelija voi tulla sisään tekniseen yliopistoon valmistuakseen sieltä diplomi-insinööriksi tai meille valmistuakseen täältä maisteriksi. Ja sitten siinä kandivaiheessa, eli opiskelijoiden 3. vuoden jälkeen voisi sitten varsin vapaasti siirtyä erilaisiin pääaineisiin. Biotekniikan koulutusohjelma yhdessä IPT:n bioteknologian koulutusohjelman kanssa tuo sen biologisen puolen. Ja nämä osaajat sitten edustavatkin sitä porukkaa, jota Suomesta ei juuri löydy. Eli osaavat laitetekniikat. Ja osaavat myöskin sen, että mitä se laite mittaa noin niin kuin biologisessa mielessä, että mitä se kertoo, joku mittaustulos. Eli TTYn puolelta tulee semmoinen vahva insinööriosaaminen ja tosi monialainen, että meillä tulee paljon perusinsinööriopintoja, matikkaa, fysiikkaa, kemiaa ynnä muuta, ja sitten myös paljon materiaalitiedettä. Ja sitten täältä IMTn puolelta tulee sitten se solupuolen osaaminen, jos osaaminen koostuisi vaan pelkästään insinööritieteestä tai sitten pelkästään solutieteestä, niin luulisin, että en sijoittuisi yhtä hyvin työelämässä, että tosi semmoista monialan osaamista tuonut mun tutkintoon. Me ollaan hiljakseen kehittämässä sitä kurrikulumia siihen suuntaan, että opiskelijat saisi yhä parempia valmiuksia tämmöiseen myöskin tähän, mitä sitten tuotteen kehittäminen merkitsee siitä, mitä sitten tutkimustulos on tuottanut. Ja se on pitkä ja aika erilainen tie siihen nähden, mitä sitten varsinaisessa perustutkimuksessa tehdään. Niin se valmius kääntää sitä tiedollista pohjaa sellaiseksi ajatteluksi, jolla on sitten asiakkaankin kannalta merkitystä, niin siihen yliopistossa on kiinnitetty varsin vähän huomiota. Ja nyt me olemme omalta osaltamme siihen kiinnittämässä entistä enemmän huomiota. Mehän tarjotaan hyvää osaamista, tieteellistä osaamista ja myöskin sitten sitä kaupallistamisen osaamista esimerkkinä tämmöisestä käytännön osaamisesta sille puolelle, että on mahdollisuus sijoittua töihin myös yrityksiin eikä pelkästään yliopistopuolelle. Ja jos ajatellaan sitä, että kuinka me tulevaisuudessa rahoitamme koko tätä toimintaa, niin on erittäin tärkeää se, että se kosketuspinta, joka yritysmaailmalla on meihin, niin se on sitä yritysmaailmaa aidosti kiinnostava. Opiskelijan ei tarvitse tietää etukäteen, valmistuuko hän sieltä tekniikan päästä vai valmistuuko hän luonnontieteestä sieltä keskeltä vai mahdollisesti lähellä biolääketietettä olevaksi. Eli olisi siinä opiskeluiden aikana löytää sen oman tulevaisuutensa, sen oman tiensä. Eli nämä molemmat tutkinnothan, nämähän ei ole ammattitutkintoja.
vaan nämä antavat valmiuksia hyvin monenlaisiin erilaisiin ammatteihin. Ja tämä on varmasti se paras syy, miksi kannattaa tulla meille opiskelemaan. Tervetuloa!